Teknologia on avain kestävämpään tulevaisuuteen. Voimme edistää energiamurrosta innovoimalla ja kehittämällä teknisiä systeemitason läpimurtoja, jotka varmistavat luotettavan ja kestävän energian saatavuuden kaikille. Yhteinen toiveemme hiilineutraalista tulevaisuudesta vaatii toteutuakseen toimintaympäristön, joka edistää yhteiskunnan systeemistä muutosta sekä rohkeaa innovointia. Merkityksellinen muutos luodaan yhdessä, hyödyntäen teknologioita, jotka yhdistävät ihmisen ja koneälyn parhaat ominaisuudet. Tule osaksi jotain suurempaa, jotain merkittävää ja merkityksellistä.